puheenjohtajan antaman lahjan. Tervetuloa Alajärvelle ja ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Ja pitemmittä puheitta annetaan puheenvuoro Zyskowiczille ja aplodit hänelle. Aplodit annetaan heti kättelyssä eikä vasta puheen jälkeen. Mitenköhän päin tässä pitäisi seistä, ettei kukaan olisi selän takana. Tulkaa sieltä selän takaa vähän pois. On kivempi kuin ei... Tämä puhuu ihan lähellä. On kivempi kun näkee ihmisiä vähän niin kuin edessään eikä... Eli vähän missäs täällä on se kova ääni, missäs kuuluu? Käännetään tuolta tässä kuuluu. Sieltä mun selän takaa pitäisi olla pois. No ei ole pakko. Ei ole pakko. Joo, hyvät kuulijat. Kiva oli tulla tänne Alajärvelle. Syyhän on Raimo Vistbacka. Missä sä Raimo ootkaan siellä? Että kun pitihän mun tulla Ramia tänne moikkaamaan hänen kotikulmilleen. Mä en tiedä, onko mä Alajärvellä aikaisemmin käynyt. Olet ollut. No niin. EU-vaaleissa Eeva-Riikka Korholan kanssa käyty täällä EU-vaaleissa. Mulle käy näin, kun kysytään aina, että ootko käynyt täällä ennen. Mä en ihan varmaksi uskalla sanoa, että en ole, koska sitten kaivaa kännykästä joku kuva, että katsoin 20 vuotta sitten oli. Mutta me oltiin tästä jo sitten kuin pari vuotta suunnilleen. Hyvä. Kiva nähdä teitä ja mä ajattelin, että kyllä tässä kaupungissa niin tässä isot systeemit on, en tiedä kauanko tuossa nyt joikin päivä on ollut, mutta siellä oli ravintolaa ja isoa kauppaa, S-Marketia, mitä me tultiin, niin oli muutakin, että hieno homma. Tuossa just tullessa niin kuljettaja sanoi, että täällä on kunnan talous, kaupungin talous aika hyvässä kunnossa, niin sitten todettiin, että no eikö se pitäisi veronmaksajana jakaa sitten rahaa vähän takaisin kaupunkilaisille, että alentamalla veroäyriä tai veroprosenttia, jos tämmöinen on tilanne. Mutta en tunne tarkemmin teidän tilannetta ja valitettavasti tämmöisenä päivänä, mitä eletään aikana, niin ei voi poliitikko mun mielestä käyttää puheenvuoroa ilman, että vähän tuosta maailman menosta. Ja haluankin alkuun vähän siitä sanoa, nimittäin kyllä itse olen ja Suomen valtiojohto on huolissaan siitä, mitä tämä Yhdysvaltain uuden hallinnon politiikka tarkoittaa ennen kaikkea suhteessa Ukrainaan. Eli Yhdysvallat ei enää selvästikään ole siinä joukossa, joka vahvasti tukee Ukrainaa sen taistelussa Venäjän raakalaismaista rikollista hyökkäystä vastaan. Juuri tällä minuutilla, kun tässä ollaan, niin Saudi-Arabiassa käyvät neuvotteluja. Siellä on amerikkalaiset, siellä on ukrainalaiset, siellä on venäläiset. Ukrainalaiset ja venäläiset ei neuvottele suoraan keskenään, mutta amerikkalaisten kautta. Ja miksi puhun tästä asiasta? Siksi, että se mitä tapahtuu nyt Ukrainassa ja miten tämä Venäjän hyökkäyssota siellä päättyy, niin sillä on merkitystä koko Euroopan ja Suomenkin turvallisuudelle. Selitän miksi mielestäni. Siksi, että jos Venäjä kokee, että tämä hyökkäyssota kannatti rikkoa sopimukset, kannatti hyökätä, kannatti tehdä hirveitä sotarikoksia, kannatti uhrata omia sotilaita ja kaiken kaikkiaan surmansa saaneita on jo satoja tuhansia, talous kärsii, mutta että voitto kotiin. Että venäläiset, jos on tämmöinen kiikko-nationalistinen propaganda vahva, niin kokee, että kyllä, tähän kannatti ryhtyä. Saatiin Ukrainassa venäjämielinen johtaja ja niin edelleen. Eli jos Ukraina pakotetaan sellaisen pakkorauhaan, joka tarkoittaa, että Venäjä kokee voittavansa ja voittaneensa, niin Venäjän uhka koko Euroopalle, varsinkin niille maille, jotka on kuulunut Neuvostoliittoon, tai Venäjän imperiumi. Suomikin on kuulunut Venäjän imperiumi, 1809-1970. Niin voitto Ukrainassa rohkaisee Venäjän johtoa, Putin ja hänen seuraajiaan, jatkamaan tällaista politiikkaa. Jos te ihmettelette, että miksi Suomen presidentti, miksi ulkoministeri ja muut, että miksi ne on niin vahvasti Ukrainan puolella ja puolesta puhuvat näissä kansainvälisissä kokouksissa, niin se johtuu tästä. Eli Euroopan ja muiden maiden, jotka tukee Ukrainaa, Kanada, Norja, Eurooppaa, vaikka Euroopan unioni. Meidän pitää antaa Ukrainalle niin paljon tukea, ettei se joudu sellaisen pakkorauhaan, joka Venäjälle on voittanut. Eihän Ukraina hyvin käy, se me tiedetään, mutta ettei sen kävisi hyvin huonostikaan. Jos katsotte Suomen historiaa, niin
tasan 85 vuotta sitten maaliskuussa 1940 Suomi joutui semmoiseen tilanteeseen. Englanti ja Ranska lupailivat meille apua, siis sotilaita ihan, mutta siihen ei päästy tai tultu ja pakkorakoon ja pakkorauhaan jouduttiin. Sen takia suomalaiset valtioiden edustajat eri kokouksissa tukee ja vaatii tukea Ukrainalle, jotta Euroopan turvallisuus siitä vahvistuisi. Toinen ja viimeinen asia tästä kansallisesta on se, että kun seuraatte nyt näitä uutisia, ja varmasti sekoittaa vähän se, että on niin monenlaista operaatiota, että mitä tehdään, niin yritän vähän eritellä. Ensimmäinen asia on tämä tulitauko. Jos siellä syntyy tulitauko, mistä just nyt neuvotellaan, niin kyse on siitä, miten sitä valvotaan. Se on niin kuin ensimmäinen kysymys. Ja toinen kysymys, joka on aivan eri asia, on se, että kun tulee rauha, joskus, niin mikä on se, miten Ukrainan tukena olleet maat pystyy asettumaan sillain takaamaan sitä rauhaa, ettei Ukraina joudu uudelleen Venäjän hyökkäyksen kohteeksi. Nythän kävi 8 vuotta sitä Krimin miehityksestä Venäjän hyökkäys uudelleen. Ja miten tätä taataan? Ja kolmas kysymys, mistä neuvotellaan, on sitten vielä eri kysymys, että miten Euroopan maat ja Euroopan unionin maat vahvistaa omaa puolustuskykyään. Puhutaan sadoista miljardeista. Mä lopetan tämän puheen sanomalla tämän asian, että en mä sen takia puhu, eikä puhu puolustusministeri, eikä puhu pääministeri. Ei me sen takia puhuta näistä puolustuspanostuksista ja lisämäärärahoista ja puolustuksen vahvistamista, että me valmistauduttaisiin sotaan. Me emme valmistaudu sotaan, me valmistaudumme sodan välttämiseen, sodan estämiseen. Ja tässä se, että on riittävä pelotekynnys, jotta Venäjä ei lähde höökimään tänne, ei Suomeen, ei Baltiaan, ei Eurooppaan, niin siitä on kyse. Siksi puolustusta ja puolustusmenoja, jotka on valtavia, siksi panostaa. Ei valmistautumiseksi sotaan, vaan sodan välttämiseksi. Okei, kotimaan asioista, niin on luonnollisesti niin, että kun 3 viikon päästä on vaalit, niin paljon puhutaan tietysti asioista, jotka siellä on esillä, ja enemmän puhutaan hyvinvointialueiden asioista kuin kuntien asioista, jos mä ajattelen nyt yleistä poliittista keskustelua. En tunne Alajärven tilannetta, toivon tietysti täällä huomaan, että kokoomus on vahvasti läsnä, ja upeata, meillä on loistavia kokoomuslaisia ehdokkaita, täällä on ihmisiä yli puolueen rajojen uskoakseni, ja varmasti löydätte kuitenkin, jos olette vielä ehdokasta vailla, niin löydätte näistä kokoomuksen ehdokkaista hyviä ja sopivia ehdokkaita. Mutta samalla käydään hyvinvointialueiden vaalit. Ja tämä on eka kerta, että teille jokaiselle, kun menette äänestää, teillä antaa 2 lippua. Toisella äänestätte Alajärven valtuustoon, kaupunginvaltuustoon, ja toisella Etelä-Pohjanmaan hyvinvointialueen valtuustoon. Ja kun puhutaan hyvinvointialueista, niin 2 kysymystä mä haluan lyhyesti sanoa. Ensimmäinen on se, että yleinen propaganda opposition puolesta, demarit, keskusta, vihreät, kommarit, kaikki, ne väittää, että Orpon hallitus kaataa rahaa yksityisen sektorin potilaille, tai ne sanoo, että yksityiseen terveysbisnekseen. Ja että sen takia hyvinvointialueelta puuttuu rahaa, kun se raha kaadetaan sinne. Meidän ystävä Antti Kurvinen sanoi, että miten se sanoi, että lapioidaan rahaa. Niin nyt nämä luvut on vähän hankalia, mutta yrittäkää kuitenkin kuunnella. Tosiasia on se, että 4 vuoden aikana yhteensä, siis 4 vuoden aikana yhteensä, yksityissektorille Kela-korvauksilla annetaan 335 miljoonaa euroa. Siis yhteensä 4 vuodessa 335 miljoonaa. Kela-korvausten kautta potilaiden hyväksi, asiakkaiden hyväksi. Sen sijaan 4 vuodessa hyvinvointialueiden yhteensä annetaan 100, ei miljoonaa, vaan miljardia euroa. Siis 100 000 miljoonaa euroa. Niin kehtaa tuppuraiset ja kumppanit sanoo, että mikä on teidän arvovalinta, että te tuette vaan yksityistä. No ei tietystikään. Se on ihan oikein, että hyvinvointialueille annetaan massiivisesti tietysti enemmän, koska meidän sosiaali- ja terveyspalvelujen perusta
on täällä julkisen järjestämisen puolella. Totta kai julkinen järjestäjä voi käyttää yksityistä palvelutuotteita, voi olla joku yksityinen tai säätiön omistama vanhusten hoivakoti ja niin edelleen. No miksi me annetaan sinne Kela-korvauksiin sitten tämä 335 miljoonaa? Alun perin me ajateltiin, että kun me nostetaan sitä peruskorvausta, niin me saadaan ihmisiä siirtymään julkisen puolen jonoista yksityisen palvelun käyttäjäksi ja sitä kautta jonot vetäisi paremmin. Me oltiin väärässä. Näin ei käynyt. Nyt me nostettiin sieltä 8-30 se Kela-korvaus yksityiskäynnistä, niin juurikaan ei siirtynyt. Ja se oli tukea niille ihmisille, jotka jo käyttää yksityispalveluja, mutta se ei ollut meidän tarkoitus, vaan tarkoitus oli lyhentää jonoja. Niinpä me pantiin tämä homma uusiksi. Myönnettiin, että tämä ei ollut hyvä päätös. Ja mitä se uusi on? Siinä on kaksi elementtiä. No, hedelmöityshoidot on vielä omansa. Siinä Marinin hallitus poisti hedelmöityshoidot kokonaan Kela-korvausten piirissä. Ja ne palautetaan. Mutta se isompi remontti on toukokuun alusta tiettyjen erityisalojen lääkärityönä ja myös muita, joiden on vaikeampi päästä, niin niiden korvauksia erikseen nostaa enemmän. Gynekologia, silmälääkärit, sitten on fysioterapeutit ja muuta. Mutta se toinen juttu, paljon isompi juttu ja mielenkiintoisempi juttu on se, että syksyllä, tavoite on syyskuun alusta, mä en ihan usko siihen aikatauluun, mutta loppusyksystä alkaa sellainen kokeilu, että 65 vuotta täyttäneet suomalaiset halutessaan voi mennä yksityisen sektorin yleislääkärille samalla hinnalla, jonka he maksavat julkisella puolella. Puhutaan noin 28 eurosta. Ja tässä me uskotaan, että todellakin 65 vuotta täyttäneistä useampi valitsee tämän vaihtoehdon, jolloin sitten pääsy lääkäriin siellä julkisella puolella helpottuu. Tämä on kokeilu. Tämä on parin vuoden kokeilu. Ja kokeilussa ilmenee hyviä asioita, mutta myös huonoja asioita. Ei tämä ole mitenkään ongelmaton. Tähän liittyy hoidon jatkuvuus ja muu. Ja me halutaan tehdä tämä kokeilu. Varokaa teidän ja kantapäätä. Niin me halutaan tehdä tämä kokeilu ja toivottavasti siitä otetaan oppia ja ne hyvät puolet pysyy voimassa, ongelmista päästä irti. Voi tietysti olla, että sen jälkeen todetaan, että ei tässä ollut järkeä ja koko kokeilu jää siihen eikä tule mitään pysyvää. Ja silloinhan meillä on uusi hallitus. En tiedä, onko taas vasemmistohallitus, niin kuin viime kaudella Kepu oli siellä vasemmistohallituksessa semmoisena tukipönkänä. Mutta tässä kokeilussa tulee myös hintakatto. Ja se on tosi tärkeää, että meidän tarkoitus ei ole, että kun annetaan asiakkaille etua pääsee samalla hinnalla, niin tarkoitus ei tietysti ole, että nämä palvelutuotteet nostaa hintoja, jolloin se tuki ei valukaan niin kuin tietyllä tavalla asiakkaiden hyväksi, vaan se meneekin sitten näiden yksityisten terveyspalvelujen tuotteiden hyväksi. Eli siihen tulee hintakatto. Ja samoin sitten kun sieltä tulee sitten labrat mukaan, niin niihin tulee hintakatto. Hyvä. Viimeisin asia, minkä haluan sanoa, mistä paljon puhutaan. Miksi hallitus ei anna hyvinvointialueille lisää aikaa, jotta hyvinvointialueilla voitaisiin niin sanotusti kattaa ne alkuvuosien 23-24 alijäämät vuoden 26 loppuun mennessä. Eli nykylaki vaatii, että katetaan vuoden 26 loppuun mennessä. Nykylaki on tietysti Marinin hallituksen säätämä. Mutta ei me voida nykyhallitus väistää vastuuta, koska voidaan me muuttaa lakia. Miksi me ei muuteta? No siksi, että sanotaan lyhyesti, että kun rahaa ei ole, edellisellä hallituksella oli rahaa, tai ainakin toimi niin kuin sitä olisi. Ja sitä ollut silloin, kun velkavalti ei hirveätä. Jos me nyt kaikille hyvinvointialueille lakia muuttamalla sanotaan, että okei, 28, eli 2 vuotta, että 28 loppuun mennessä, kunhan katatte nämä alijäämät, niin sehän tarkoittaa, että silloin kaikilla hyvinvointialueilla lykätään niitä vaikeita ratkaisuja. Ja se maksaa satoja miljoonia tämä valtioaineistojen laskenta. Me tehdään sen sijaan niin, kun osa hyvinvointialueista on pääsemässä tähän tavoitteeseen. Me pidetään laki ennallaan. Mutta niille, kuten Etelä-Pohjanmaan hyvinvointialue tai Keski-Suomi, missä oli eilen, ei ne pääse siihen tavoitteeseen. Niin ne saa lisää aikaa. Se tulee arviointimenettelyssä se lisäaika. Eli
näiden hyvinvointialueiden, jotka ei pääse näihin tavoitteisiin, niin tässä arviointimenettelyssä sitä lisäaikaa tulee. Tuleeko 3 vuotta, niin kuin Keski-Suomessa toivotaan? Voi olla, että arviointimenettelyssä katsotaan, että ei, tuolla on hyviä käytäntöjä, te ette ottaa niitä vielä käyttöön, ottakaa nämä käyttöön, niin pääsettekin 2 vuodessa tähän tavoitteeseen. Se jää nähtäväksi. Hyvä. Ja nyt voitaisiin toimia joko niin, että ääneen kysytään, jolloin mä voin toistaa täältä, jos ei kysymys kuulu. Aha, siellä on eri mikrofoni. Ja sitten mulla on viimeisenä asiana niille, joita kiinnostaa poliittinen historia. Niin mulla on myynnissä semmoinen kirja, joka on Turun yliopiston poliittisen historian professori Vesa Vareksen kirja Nuori Ben Zyskowicz. Pitkätukkainen nuori mies on kannessa. Ja täällä joudutte tästä Alajärven ABC:ltä ja mistä Prismasta, niin joudutte maksamaan 26,90 kirjasta. Mut multa saatte 30. Voidaan tehdä kirjakauppaa, puhutaan ensin asiaa. Ole hyvä. Kansanedustajalta kysyn yhden ongelmatilanteen, joka hyvinvointialueen osalta ja kuntien osalta on synnytetty. Eli minkä takia rajapinnat ovat niin jyrkät tällä hetkellä. Esimerkiksi itse olen tehnyt aloitteenkin siitä hyvinvointialueelle, että esimerkiksi, nyt on toki kesä tulossa, mutta kun talviaikaa, niin esimerkkinä nyt riidellään siitä, kuka ajaa vanhuksen luo tiet auki, että kodinhoitaja pääsee sen 10-20 minuuttia hoitamaan. Hyvinvointialue ilmoittaa, että se kuuluu kunnille ja Alajärven kaupungin tekninen puoli on ilmoittanut, että se kuuluu hyvinvointialueelle. Ja niin jääräpäisiä on, että tähän saakka eivät ole edes neuvotelleet keskenään siitä. Kumpikin pitää vaan oman mielipiteensä ja laki ei ihan suoraan anna osviittaa siinä, niin voisiko arvon kansanedustaja nyt siellä Herrahissin paikkeilla jossakin sanoa, että tehkää nyt jonkinlainen selvitys siitä, että kodinhoitajat pääsevät ajallaan sen vanhuksen luo. Eli rajapinnat ovat niin jyrkät, että yhteistyötä ei voida tehdä. Ikään aikaisemmin tällaista tilannetta ei ole ollut. Laki ei sitä tarkkaan säädä, mutta ei se myöskään järkevää yhteistyötä estää. Eli mä ymmärrän, että varsinkin Pohjanmaalla ollaan jääräpäisiä, mutta kyllä katson, että siinä pitää hyvinvointialueen ja kuntien edustajien, tässä tapauksessa Alajärven edustajat, päästä yhteisymmärrykseen ja sopia se asia. Ei voi olla ylivoimasta sopia. Ei laki voi kaikkia asioita säätää. Kyllä terveyden järjen käytölle pitää olla tilaa. Ja tuossa esimerkiksi katson, että asia pitää vaan sopia. Ja painakaa nyt päälle siellä molemmissa kodeissa, mitä teitä on. Nykyisiä ja tulevia valtuutettuja niin kaupungin puolella kuin hyvinvointialueen puolella, että tämmöinen pieni asia ei voi olla enää ensi syksynä ja talvena mikään ongelma. Mä voisin kertoa teille vähän hauska anekdootin. On vähän kylmä, niin jos se lämmittäisi. Jaksatteko kuulla? Ai ette halua. No mä kerron siitä. Joo. Nimittäin tehän tiedätte, että hyvinvointialueet on vähän niin kuin kunnan ja valtion välissä. Ja 1990-luvulla riideltiin sitten paljon siitä, mitä näille lääneille tehdään. No te tiedätte, mitä tehtiin, nehän lakkautettiin. Teillä oli Vaasan lääni muistaakseni täällä. Ja kokoomuksen puoluehallituksessa 1990-luvulla tämä oli myös kiistainen. Ja puolueen puheenjohtajana oli siellä aikaa Pertti Salolainen. Kuka on tavannut Pertti Salolaisen? Mä voisin tähän väliin kysyä sulta maaseudun asioista. Maaseutua on haastettu pitkään ja näyttää, että nyt jopa pankkien puolelta tämä maaseudun haastaminen on käynyt todeksi. Pankkien rahoitus esimerkiksi Alajärvellä yrityksille ja omakotirakentajille, joita taannoisina vuosina täällä oli jopa 60, on oikeastaan loppu kokonaan. Pankithan väittävät, että tämä kansallinen ja kansainvälinen
pankkisääntely on se ongelma, mikä on. Ja itsekin olen sitä mieltä, että se kyllä tämä pankkien lainahanojen kiinni meneminen on yksi yksittäisistä maaseudun kehittymisen esteistä. Tähän isoon kysymykseen, mikä ei tietenkään liity suoranaisesti kuntien tai aluevaltuustojen päätöksiin ja päätäntävaltaan, niin haluan käyttää tilaisuutta hyväksi ja kysyä sinulta, että miten itse näet, kuinka tässä mennään eteenpäin? Kiitos. Ongelma on tiedossa. Eli me on saatu kansanedustajina paljon palautetta siitä juuri, että jopa niin kuin omakotitalon rakentaja ja yrittäjät ei saa lainaa, kun pankit ei pidä niitä vakuuksia riittävinä. Ja me on puhuttu tästä finanssivalvonnan kokouksessa, eli tiedoksi teille, että Suomen Pankin pankkivaltuusto toimii myös finanssivalvonnan hallintoneuvostona. Ja siinä hallintoneuvostossa, eli kun me kokoonnutaan välillä siis finanssivalvonnan kanssa, välillä Suomen Pankin kanssa, niin me on puhuttu tästä. Ja ihan niin kuin sanoit, niin eihän finanssivalvonta tietysti pankkien vuosi voi päättää, mutta sanoo, että ne pankit kokee, että heidän luotonannossaan niin tämä luotonannon turvallisuus heidän näkökulmastaan korostuu ja näkyy näin. Ja kyllä mä luulen, että pankkien piirissä tätä on mietitty ja toivon, että voitaisiin pikkasen tulla vastaan näitä lainan tarvitsijoita, koska sehän on ihan selvää, että se on hyvin merkittävää sekä yritystoiminnan että sitten omakotirakentajien tai taloyhtiön kannalta, että se luototus pelaa. Ja tästä on puhuttu, mutta totta kai päätösvalta viime kädessä on pankkeilla. Nyt rupeaa kylmä tuuli meitä ahdistelemaan, mutta haluuko ehdokkaista joku tulla tänne? Ja mä näytän sitä kirjaa, Anssi, jos joku on kiinnostunut poliittisesta historiasta ja suomettumisen ilmiöstä, niin tämmöinen kirja tämän näköinen oli kokoomusluokki 1970-luvulla. Mutta mun pitää rehellisesti sanoa, että tämä ei ole mikään kevyt kirja. En muistele puoluekokouksen iltajuhlia, vaan tämä on todella tietokirja professorin tekemä. Jos jotain kiinnostaa tuo 70-luvun, 60-luvun, 70-luvun vaiheet ja miten Suomessa ruvettiin ulkopolitiikalla lyömään toinen toisiaan. Hei, saanko minä kysyä yhden kysymyksen? Voi, ilman muuta. Joo. Tämä olisi kysymys vielä. Sitä ihan on päällä. Onko mikrofoni päällä? Ja ihan läheltä ja luja. No niin, Penkku. Oletko vanhin kansanedustaja tällä hetkellä eduskunnassa? Tai siis pitimpään eduskunnassa ollut kansanedustaja? Kyllä. Olen ollut eduskunnassa noin 100 vuotta, niin kuin tiedätte. Ja olen siis virka-iältäni istuvista kansanedustajista vanhin. Tunnettu lapsinero, eli Kimmo Kiljunen, on Myyseltä iältään kyllä minua vanhempi. Joo, ja sitten sellainen kysymys vielä, kun ollaan kyllä kaupungissa, mutta maaseudun asiat minuakin kiinnostaa. Sinulla lukee tuossa hienossa pipossa, että eat. Niin tästä lihasta. Maaseutu tarvitsee karjaa. Mikä tämä on tämä keinolihan tuotanto? Mihin suuntaan me ollaan oikein menossa? No itse syön ihan oikeata lihaa ja varon keinolihaa. Ja ihmiset tietysti itse päättää, kohta otetaan kuvia, itse päättää siitä mitä syövät. Mutta kyllä mä ihmettelen, kun Marttaliittokin suosittelee, että lihaa ei pitäisi syödä. Niin ihmettelen, mutta siitä miten keinolihabisnes etenee, niin siitä mä en pysty sanoa. Amerikassa tietysti ovat varmasti pisimmällä niin kuin. Joka toki sopivasti, siinä on 400, mutta mulla on ainakin Sitä mä en osaa sanoa, onko lakia avattava, mutta eihän se niin voi olla, että meillä on erilaiset tavat laskea Suomessa ja sitä lain avaamista mä en osaa sanoa. Joo. Hyvä. Eikä.
Juttelit sä tuosta turvetuotannosta vai missä sä juttelit? Ilmastotolaista. Joo. No joo, eikö tuo turvejuttukin vähän outoa, että Ruotsissa se on uusiutuva, mutta Suomessa ei ole uusiutuva. Joo, joo. Kun ajattelee, jotka on turvetta tuottanut, niin nyt joutuu hirveät verot maksamaan, kun Suomi päättikin, että ei olekaan niin uusiutuvaa turve täällä. Joo, niin. Ruotsin raja outo juttu. Penkku, mä sulta yhden kysymyksen vielä kysyn. Mikä tuossa turvetuotannossa on niin outoa, että kun Ruotsin puolella se on uusiutuva ja Suomen puolella ei ole uusiutuva? Ei kai se näin voi olla. Ei, kyllä se on näin, nimenomaan se on näin.